mielenkiintoinen asia. Nalle Wahlroos ei ole ihan persaukinen poika hänkään, mutta nyt on ilmeisesti ikä rupeaa painamaan sillä tavalla, että ei enää jaksa painaa enkkäriä niin kuin ennen vanhaan. Se on romahtanut tulotiedossa ihan semmoinen 20 millin kaveriksi. Nalle kysyttiin myöskin, että miten supercellin pojat maksaa 52% tuloistaan veroa ja Nalle vaan 18. Hyvä tullinen vastaus Nallelta siihenkin. Jos tässä saa olla sen verran attraktiivinen ja sanoa, että uskoisin, että supercellipoikien kokemus miljonäärin olemisesta on vasta lyhytaikainen. Ja uskoisin, kun se kokemus karttuu, niin myöskin veroprosentti pienenee. Ja niin kuin olen aina sanonut, niin voihan se köyhäkin pankkiin tulla, kun muistaa vaan mennä porstossa kyykkyyn.